Ai Pellekin vielä. Pelle joo, oot vittu rasisti. Tää maksaa sulle. Tää maksaa sulle sun henkes vittu munapää. Ymmärrät. Äijä raudoin sanoo, että tää maksaa mulle mun... Okei, okay, no istu tänne bro. Veikki kyllä rupeta. Moro. No marra marra vittu. Oot sä fam? Ai mitä vittu sä selität? Et oot sä fam? Mä vittu pyskeissi, ymmärrät sä? Aha, sä oot tuskeissi, eikö mä just tervasin jokin fämmiin? Joo vittu fam, sä saat turpaa kohta. Eiks nii? Eiks nii vittu, mä en pelleillä äijä. Joo. No niin vittu, nähdään. Fam. Nähdään fam. Vaihokas. Nää äijät leikkii liikaa. Eiks niin? No shit, kato kytä. Bro. Oh shit! Kato tietysti bro! Meidän tämmösen auto. Yeah, what up man? Oh, varmaan kytät on vittu vieres fam. Tiedätkö sä, ja me itse sanoo, että se on metsi faijan auto. Ja kytät on vieres fam. Hei, take it easy man. Kytät on vieres fam. Relax man. Relax, ne on meidän peräs, mitä se duunaa. Yeah, take it easy, relax. Punasi. Joo äijä, se on kyllä vihreä, jos sä tuossa kattoo. Sori, mä oon värisokea päällä. No niin, chillata. Ja teki tiisi. Okay. Jos joku lähtee johonkin, niin se on meitsi. Kato, ihan rikkikin. Oh, yeah. Ai. Take it easy, bro. Yeah, what is the problem, man? Yeah, you know what I'm saying, it's, bro. Ihan chillist vaan äijä. Joo. Tiiäks Fajan autolla olla just liikenteessä? Matkustajat vois nostaa radoja neuvotuulla. Tiedätkö, käytiin tsekka broidia, sillä oli vittu syöpää. Voit soittaa vaikka ensihoidolle. Oliks munkaan joku ongelma? No problem, man. Oot johonkin reunempaa voi... Hei, älä... Ai fam, niin joo. Sä olit se poliisi fam. Joo. Morro fam. Morro fam. Mites kunaa? Oota mä koko itteni. Niin. Okei, fam. Tiedätkö minkä takia me käskin teidän tulos autosta? Joo, kerro vaan meidän DFM. Joo. Liittyisiköhän siihen, että se on varastettu auto? Sori, yeah, fam, mä en kuski. Äijä, tää ei voi pitää paikkansa, se on mun no. Auto. Fam, tiedätkö, pitäis maksaa fam noin autot, fam? Hei, tiedätkö äijät, tiedätkö? Hei. Tiedätkö, mä haluun 243 tänne, bro. Joo, tässä ei oo mitään toivekonserttia, että... Ei, tiedätkö, sanot, että tiedätkö se on... Jaden Stewart täällä, tiiätsä? Se tulee tänne, mä lupaan bro, sanokaa sille. Tää ei oo edelleenkään toivekonsertti. Ei, tiiätsä bro, se on sun esimies, joo, mä tiiän kuka soi. Se on näin. Yo, what up man? Yo, tiiätsä, mä haluun sen tänne. Mulla poliisi, joka keskustellaan tässä just, nyt on vähän kiire, tiiäks? Okay, tiiäks, mä tiiän, se on teidän kaikkien esimies, bro. Tiiätsä, tori vierastut saarella. No tiiäks, mä en edes osaa ajaa, bro. Mä en tiedä, kuka oli kuski, yeah, mä olin apukuski. Mä oon Kämnis, bro. Okei, mä olin kuski, mutta apukuski fam. Joo, mutta tosiaan tieks. Me haettiin tää meidän pihasti, et sä Fajan auto. Tai itse asiassa, mä saanko korjaa. Se on puol Fajan auto, se on minä kuski tässä. Okei. Mut siis, käytiin katto frendii, se on sairaalassa, sillä on syöpää. Voitte soittaa vaikka sairaalan kysyy vittu. Onks siinä syöpä fam? Vittu ja justhan se leikattiin, oot se vittu Dille vai Dillemän? Mä olin nukku, mä käytin ne rauhoittavat, fam. Miks sä kertonu? Mut voin, tiedät sä äijä, metsi voi kertoa, että jos on varastettu, mä en tiennyt, että Fajalla on joku vieras tai vastaava, jonka auto mahtuu. Kukas poliisi tästä ilmoitti, niin oliko tää auto varastettu? Siis? Joo, kyllä se on ilmoitettu varastetuks. Joo, ja ottakaa ne ihan okay, sun silmiä voi kertoa, että tästä metsi ei tiedä kyllä mitään. Mä oon ulkona. Te vissiin pöllitte sen tosta, ettekö te? Hei. Mä en päältä sen ottanut. Joo. Ei kyllä vitu sanoa. Älä sano Monikossa, fam. Metsi voi kertoa, että ihan kämpästä hain kuulee. Joo, varastetuks silti ilmoitettu. Kyllä. Joo, tietse, äijät. Mä haluun sen 243 tänne, bro. Se on, kun tää täällä kuulee jossain muissa hommissa. Ei tietse oo, mikä muut hommat. Sanokaa sille, että se on Jaden Stewart täällä. Se tulee kyllä, bro. Se varmaan tuskeissa sut, fam. Ei tietsä bro, mä luotan siihen äijään. 243! Tusk
case. Yeah, tiiäks, push case, fam. Ei mä... saatana. Joo, meitsin on pakko syödä kyllä jotain. Me nähtiin se yksi family tuolla aikaisemmin. Luulin, että se oli tus pusi, mutta se olikin totta ei, tus mut... kase. Ei, mut nee. Tus case on meinaa sitä, että mä pöllin sun kamat, vittu. Häh? Joo, mut tiiätte, että broidit, okay. Tiiätte, että poliisit, tiiättekö te äijät. Kerro. Mulla on tässä nyt, tiiäks, yksi ehdotus teille, tiiäks. Kuunnelta tarkkaan, bro. Joo, tosi tarkka, kuulella. Anna tulla vaan. Ottakaa, tiiäks, bro. Selitän sä. Juttu tässä, että hirveä kiire koko ajan. Oliko sulla joku asiakin sitten? On, tiiäks, bro. Tiiäks sä. Tehdään nyt tälle, tiiäks, bro. Tiiäks, tää on semmonen niinku vähän niinku tus case. Ei, tiiäks. Ootteks te ikinä miettinyt, että mitä toi jäi tekee tuolla päin, bro? Siis se mun kollega siinä. Ei, kun tuolla. Toi jäi tuolla kauempaa. Näette tuolla. Näet, bro. Kattokaa tuo tonne, paita, bro. Tuolla näkyy kaukan, bro. Ootteks te miettinyt, mitä se tekee, bro? Ei. Kato nyt, Kalju, mitä se tekee ei, tuolla, bro. Kiitos, mut saa! Se ei soi kattoo. Tuskeissas, fam. Ne tuskeissas. Ja kaks näistä lähti pakenemaan. Meillä oli yksi tässä kiinni. Älkää, hei. Ne tuskeissas. Mä en voi tälle mitään. Joo, mä laitan sut rautoihin, niin tota... Okei, okay, fam. Mä ymmärrän. Mä oon kunniallinen kansalainen USA. Joo. United of... Ainoa järkevä näistä. Mä oon järkevä, fam. Joo. Joo. Mitäs sitten, fam? 3 sekuntia aikaa, fam. Miksi pittuu sitä autokoo? Fam! Mä en voi... Fem! Mä en voi nousta, fem! Fem! Mä en voi... astu ulos. Tossa auto mun... Astu ulos tai tulee käy huonosti. Kyllä niin, tiedät, niin. Jos kun ruvetaan päätä repii irti, on kopro. Rauhoitu, fem! Niin enää niin virta piuhoi, niin... Rauhoitu! Mä tein vittu sieltä! Rauhoitu! Ai vittu! Ai vittu pialka! Ai vittu pialka! Vittu pialle sieltä, okko! Oko, bro! Ai vittu, mikä on vittu mies sinä? Ai vittu, oot rasisti. Mikä sulla on tilanne? Ai vittu. Me maa makaa, Ai vittu. Jeba. Lay down, motherfucker. Ako. Ai vittu. Lay down. Go down, motherfucker. Ai vittu. Go down, me maa. Ai vittu, vittu. No niin, siepa vittu. Ai vittu. Go down. Ai vittu. No, me se etupenkillä peruta vähän. Ai vittu. No niin, ja vittu ei muuta kuin... Vittu kusipaa. Vittu kusipaa, haista vittu. Mitä? Haista vittu, vittu rasisti. Kuka ei ole rasisti? Sä haista vittu. Itse hölmöilet, ok. Haista bro. Vittu kusipää. Kusipääks sanoo tää? Sä tuut nuoleen vielä mun mulkkuun, vittu. Ai mulkku pitäis imee vielä. Kata kumpi imee kumman mulkkuun. Vittu että... pelle vittu. Ai pellekin vielä. Pelle joo, oot okei. Vittu rasisti. Kappaa tää maksaa sulle. Tää maksaa sulle sun henkes vittu munapää. Ymmärrät. Äijän raudoin sanoo että tää maksaa mulle mun... Okei, no istu tänne bro. Istu ei ite vittu fam. Joo. Ei no ylös sen verran että... Pysäin siksi aikaa mä teen yhden jutun. Joo, ei... joo kato vaan mitä sillä on. Ota sieltäkin se puhelin vittu, jos siellä... Niin... Vittu vammanen, mulla ei varaa puhelimeen, vittu. Tääkin on puhelinmyyjiä, tiiätsä, niin... Joo. Täältä löytyy jointtia tän taskusta. Sulla vittu päässäs kohti jointtia. Jointtia löytyy, okei. Okay. Noniin. Mä muistankin kuin... näen enää samassa paikassa nää kundit. Haista vittu. Sinne joo. Vaan toiselle puolelle takapenkille myös joo, istumaan. Joo, ei sinne muuta kuin... Aukas sinne kolmet vaan. Vitu kusipää. No, joo, ota sinne. Siitä vaan kroketti oveen auki. Joo, sinne vaan sisään. No. Sisään vaan vaikka seisokkaan. Näin mä oon mikään vittu kenguras pitää auttaa niin vähän sen. No, ota joo, ihan kroketti, kroketti vähän auttaa sua, kato ottaa tosta vähän... Ei tukkaamista ottaa kiinni, mutta ota sitä ranteesta vaikka. Äh, purista liian kovaa, ettei se ranne mene, joo. Joo, what up, Kairi? What up, power me, vittu. Tiiäks sä äijä vittu, mä mietin vaan mitä vittua sä duunaat täällä. Mä en kans kyl vittu tiiä, nää kusipäät tulee saman selkää. Pitäskö tota, hankkii linja-auto tätä menoon? Näitä on 10 jätkiä. Vois ottaa saman kato jengin, kato kiinni.